Laitella. Mitä on hieno idea, että sä keksit kutsua meidät tänne? Joo, niin oli, vaikka itse sanonkin. Kiitos. Ei, kyllä me voidaan vaihtaa paikkoja, jos sä olet Isma viereen. Ei, mitä suotta. Kyllä mä voin Jaanaa Jukalle tännillä lainata. Mä ottaisin ton Vladimirin, mut ilman alkoholia, kiitos. Ja Marttini, mulle kiitos. No, sama tänne. Tuplaviski. Maarit, miten sä alun perin keksit ruveta kirjoittelemaan? Se vaan tuntuu jotenkin luontevimmalta tavalta ilmaista itseään. Jaa, eli se toimii eräänlaisena terapiana. Minkin voisi sanoa. Pitäisiköhän munkin kokeilla? No, ilman muuta. Mä olen sitä mieltä, että vanhat ystävät on parasta terapiaa. Anteeksi. Päätit sitten seivästää Jukan sukukalleudet. Jaana, jos mä olisin tiennyt, että sulla on tollanen perversio, niin enhän mä ois sua päästänyt Jukan viereen. Pitäis kaikki kääntää aina kaksimieliseksi? Lähtisin nyt tanssimaan. No, kato nyt, kuinka kivaa noillakin on. Niin näkyy. Meillä voisi olla yhtä hauskaa. Sitähän myös pelkääkin. Mitä sä tarkoitat? Isma ja mun suhde on mulle tärkeä. Mä en halua, että sinä tai kukaan muukaan tulee siihen väliin. No hei, ei tässä sellaisesta ole kyse. Sä näytit siltä, joka tarvitsee ystävä, jolle puhua. Ja nyt kun Isma painiskelee omia tuntemustensa kanssa, mä tiedän kokemuksesta, kuinka raskasta on tukea toista. Sinä jää helposti itse paitsioon. Olipa kuumaa puhua. Mutta kivaa. Oi, ja nyt voin kyllä kokemuksesta sanoa, että kyllä tanssisin Ismon kanssa toistekin. Hei, meidän kannattaisi käydä useammin yhdessä ulkona. Joo, aivan. Minäkin olen aivan niin kuin uudelleen syntynyt. Mutta seuraavan illan meille tarjoaakin niin Suomen uusin menestyskirjailija. Ismo, hei, kyllä mun mielestä sun kannattaa suveta kirjoittaa. No, mahtaisikohan työuupumus olla myyvä aihe? No olis, ajattele nyt. Ismo Laitela, näin kohtasin työuupumuksen. Niin, tai burnoutista menestykseen. Niin, tai miten olis poistu paineesi parivaihdolla? Kaikki tietää, että minä ja Jukka ollaan seurusteltu. Sinä ja Maarit olette harrastanut seksiä. Me oltikin just lähdössä. Niin kuin sinä ja Maarit vai? Ei kun sinä ja Jukka. Sinä olisikin uusi yhdistelmä.